Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Presidenttikilpailujen seuraaminen on viime vuosikymmenet ollut meille äänestäjille rattosaa kuin rabies. Jokainen ehokas uskaltaa olla ehkä yhdestä asiasta eri mieltä muiden kanssa. Loput vaaliteemoista sitten kuorutetaan sellaisilla itsestäänselvillä latteuksilla, esimerkiksi tyyliin puolustan yhdenvertaisuutta, tai rauha on tärkeää, tai ei välinpitämättömyydelle, kyllä inhimillisyydelle. Siis todella originaalia ja vetoavaa. Näillä teemoilla yritetään tehdä omasta agendasta helposti lähestyttävän yleismaailmallinen, sekä niin hajuton ja maoton, ettei mikään siinä vahingossakaan hierois ainuttakaan äänestäjän vastakarvaa. Poliittinen realiteetti kun on se, että mitä enemmän asioihin ottaa kriittisesti kantaa, sitä useamman potentiaalisen äänestäjän karkottaa. Niinpä pressaehokkaat keskittyykin käsittelemään silkkihansikkain varsinkin niitä teemoja, joihin vaikuttamiseen presidentin valtaoikeudet ei edes riitä. Äänestäjät kun odottaa ehdokkailtaan tyhjillä lupauksilla kuorutettua unelmahöttöä. Ja ehokkaat todella tälläkin kertaa sitä samaa höttöä tarjoaa. On feminististä ulkopolitiikkaa vaativa papukaija ja raamatusta politiikkaa suuntaviivoja ammentava kreationisti, aktiivimallista hölmöksiä jankuttava vihreä populisti, iso kourallinen läpisuomettuneita Kremlin kumartelijoita, useampi lähes 100-vuotias sekä pari sellaista, joiden etunimi unohtuu ennen kuin sukunimi on luettu puolen väliin. Ja kirsikkana kakussa tietysti Kreivin Rakula, suomalaisen politiikan oma elävä kuollu, joka heräilee arkustaa aina vaalien alla toistelemaan YYA-viisauksia historian pimeimmiltä vuosikymmeniltä. Omaa äänestyspäätöstä ajatellen on aivan äärimmäisen loutonta, että jos lasketaan pois kaikki sosialistit, jää jäljelle vaan kulmapala Saulia. Jos taas tarkastellaan NATO-jäsenyyden kannattajia, niin jäljelle jää Torvalds. Koko vasemmisto politrukkien kavalkadi taas on juuttunut jankuttaa latteuksia ihmisoikeuksista, heikompia asemasta ja monista muista itsestäänselvyyksistä. Aivan niin kuin kukaan niitä edes vastustaisi. Jos taas etsii jotakuta, joka pystyisi repimään presidenttiinstituution siitä pysähtyneisyyden ajasta, johon Tarja Halonen sen jumitti, niin hyviä vaihtoehtoja ei ole ensimmäistäkään. Lennukoirien, mekkikissojen, däppäilyjen ja yleisen aatteellisen onttouden myötä presidenttiinstituutio on taantunut kummalliseksi henkilöpalvontakultiksi, joka vaikuttaisi lähinnä täyttävän psykoottisena Ruotsin kuninkaallisten hää- ja vauvauutisia kyttäivien seiskasuomalaisten sieluihin jääneitä aukkoja. Haastavien ehdokkaiden on vaikeaa saada edes oman puolueensa kannattajia äänestää itteensä, kun istuvan presidentin ympärille rakennetaan aina median avustuksella semmonen Pohjois-Korean Kimien suvun kaltainen henkilökultti. Ja presidentin virka-asunnoissa sitten punkkaavien pseudokuninkaallisten poliittinen tarkoitus lieneekin suurimmalle osalle suomalaisista täysmysteeri. Mutta onneksi kerran vuodessa saadaan katsoa itsenäisyyspäivän linnanjuhlat. Silloin me nähdään kansanvallan alennustilaa, kun poliitikkojen lisäksi punaista mattoa ja veronmaksajien rahoja kuluttaa erilaiset kulttuuripuolen apurahaelätit, viihdetaiteilijat, has-been-urheilijat ja muut tabloiditurhimot. Ja joka vuosi meidän arvojohtajilta unohtuu, että tätä maata ja sen toivoa paremmasta tulevaisuudesta pitää jaloillaan nimenomaan tuhannet suomalaiset tutkijat, tieteentekijät, yrittäjät ja omia alojensa rautaiset ammattilaiset. Heitä ei näissä juhlissa sitten pahemmin nähäkään, jos nyt ei sitten oma eturyhmänsä edunvalvoja virkansa puolesta. Kaiken tämän lisäksi presidentti tietysti toimii kumileimasimena hallitukselle. Käy pitämässä puheita erilaisissa tilaisuuksissa ja pari kertaa vuodessa piivahtaa Moskovassa vakuuttamassa Venäjän presidentillä, että ei, Suomi ei aio tehdä puolustuspoliittisia ratkaisuja kysymättä ensin lupaa Kremlistä. Näillä eväillä kisaa ei vahingossakaan voita kukaan yksityisen sektorin tulosvastuullisista töistä ponnistava työikäinen. Sellainen ei pääse edes eholle. Voiton vie kerta toisensa jälkeen CHK:s, joka on ylittänyt eläkeiän suurimmalla marginaalilla ja jolla suomettumisen ajan traumat istuu tiukimmassa.
Musta tää on häviävä resepti, kun Suomi kaipaisi kipeästi meidän maan tulevaisuuteen luotsavan arvojohtajan ja suoraselkäisen ulkopoliittisen keulakuvan. Kaiken tämän johdosta lienee perusteltua todeta, että presidentti-instituutio voidaan siirtää historian ja jakaa presidentille kuuluneet valtaoikeudet ministereille sekä eduskunnalle. Suomi ei tarvitse hitaasti kuolevaa seremoniallista presidentti-instituutiota enää mihinkään ja siksi se tulisikin lakkauttaa välittömästi.